Anna vittu! Oi voi, kello on 6:06. Ups. Oi voi, joo. Huomenta, huomenta. Oi voi. Huomenta, puh, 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 puh. Kas huomenta, Nasu. Oletpa ajoissa. Oletko kunnossa, puh? No vittu mieti. Näetkö sökään? Siksi on helppo sanoa paljonko se on. Mikä se on, puh? Marmorikuula, joka näyttää ihan hampaalta. Se on hammas, joka näyttää hampaalta. Mistä löysit sen? En tiedä, Nasu. Seinään ja todistan sen. Valitsen tämän. Oi voi. Valitse sinä, Nasu. Tämä. Mistä tiesit? Helppoa, puh, etsit viimeisestä paikasta ensin. Paras kysyä kanilta siitä, jos se on vaikka hammas. Tämä olisi kai nenä. Nenä osui seinään. Ei se ole hammas. Oi, mikä helpotus. Ahaa! Oletko sinä hammas? En ole. Sitten tämä on namihammas. Etkä sinä pysty syömään hunajaa ilman sitä? Ei. No, kyllä hätään aina keino löytyy. Naru, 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 hammas. hammas, Mitä sanot? kani, miten hän syö? Unohdetaanpa tämä. Minulla on parempi ajatus. Namiperunoita, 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 namiherneitä, viereen vain namiperunoita ja se kasvaa. Paitsi tietysti, jos se oli liian syvällä ja tipäätti myyrän vitun, joita olen kiertänyt miljoona kertaa kaivamasta puutarhani alle. Olit sanomassa hammasta vai? Se tipahti tänne kun ei mistään. Melkein hajoitti kypärkirän. No, tulkaapa mukaan. Pari yöpöydällä. Eivät pyhän ainakaan eksy. Rottapa saakka! Vievät kaiken ja jättävät maapähkinät maksaksi. Rasittavat hirsijat. Ja he... Oi voi. Nami. Oi, voi. Tule hankankani, heillä on hampaani. Alkakahan tulla! Oleksi kani Nasun puolesta. Teidän jälkeenne. Oletko kunnossa, Nasu? Kyllä tostas puh, mutta emme ikinä löydä hammasta Viimeinen paikka, josta katsoisin, olisi hänen seksillä. Se olisi huijausta. Joten katson sieltä. Kua sinulla yöllä jotakin.